tuolla Business Expon, mulla on muuten käsipoima, käsisen mikrofoni edessä. Täällä ollaan Fitness Expo toista päivää. Fitness Luku standilla vähän muuten kuin pelkkää podariosastoa. Tippi Hirvi Kangas, kova lyöntinen kaveri. Koska äijä nähdään seuraavan kerran kehissä? Mulla on nyt marraskuun 19. päivä, niin Saksassa tittelimatsi. Okei. Okay. Mikä titteli on kyseessä? Se on joku GMC-organisaatio. Maailman mestaruus. Okei, okay. Okei. Okay. Kulkenut ja... Joo. Mikä sun ottelun painoluokka on? 61. Eli semmonen paino, että about noin puolet kevyempi kuin tämä paino. 12 kiloa pitää vielä vituttaa. Ah, se on kuitenkin vähän niin kuin pääsi. Kyllä. Pulkille. Kyllä, tässä katsotaan. Nyt tätä, niin, teillähän toi painokurjus on vähän sellainen erilaisuus, että kun sä otan keholajaisen, kun se tietty aika pitkä, niin kuitenkin kamppailuhommissa on vedetään aika nopeasti nämä painokurjus. Vaikka sanotaan, että viimeiset vuorokaudet on se niin kuin aika ratkaisekin. Joo, kyllä. Mikä sulla on hikkipukuja, peräruiskeet ja... On kyllä tullut kokeiltu peräruiskeita, niin ei toimi, mä voin sanoa, ei toimi. Ei toiminut yhtään. Mutta se oli niin mukavaa, niin se ihan vakavaksi. Kyllä. Mutta joo, hikipuvut on ja sitten on infrapussit ja on sylvyt ja on saunat. Kaikki kokeillaan, että silmin lähtee parhaiten, niin sillä vedetään. Mites tietysti moni kiinnostaa totta kai niin kuin sit, että kamppailuurheilussa tavallaan tämä lisäravinteiden täyttö, niin minkälaisessa roolissa se on niinku tuossa niinku teidän harjoittelussa? No kyllä, ikävä ainakin on, niin varsinkin nuo aminohapot ja sitten ehkä kreatiinit, semmoiset mitkä ei kerä nestet, niin niitä tulee ehkä itse eniten käytettyä ja ihan perusprotskut. Onko se aminohapotikin jo kiinnostunut niin treenin siinä lomassa sitä vai onko se ennen jälkeen? No mä oon ottanut jälkeen yleensä. Saanut vähän. Niin. Ja ennen reeniä on tullut käytetty jotain treenibustereita ja tommosta. Aika perussetti. Täällä äijä painaa Edlaa vähän patukkaa ja muuta kansalle, niin me jätetään sut, painaa hommia ja me ei mitään tsemppiä matsiin. Ja... Kiitos. Otsikoissa nähdään. Yes, Arto Vainio täällä. Myöskin aivan tuoreeltaan tuota Ben Wider Cupista. Nyt ei pro-kortti lähtenyt mukaan sitten. Ei ihan, joo. Tällä kertaa. Mutta mikä jäi niinku fiilis kisasta muuten? No sijoituksiin en ole tyytyväinen, mutta kuntoon olen. Mm. En mä vielä kauheasti vähän yöllä katoin kuvia tuota Body Galleriasta, niin kyllä mä tavallaan niihin on ihan tyytyväinen. No. Nyt sitten PM-kisat ja Masters MM-kisat ja sitten lisää lihaa. Niin kuin viime kerrankin jälkeen. Mites toi, niin sulla on tullut kivasti lihaa? Onhan sitä tullut, joo, että siinäkin mielessä. Mitä? No se on aina niin, että miten paino vaihtelee, kun tossakin nyt tuommoinen työtapaturma just toi, että tähän Ben Widerin jouduin nyt sitten tuohon superraskaaseen, kun ei vasta vaalla muistele tai niin siinä on myös plus 100. Jaa, niin. Että vaalla 102,6 ja mähän olin syönyt ja juonut aivan törkeästi, että siinä aamulla 97,7, että jos on vaikka, siihenkin oli monta päivää tankattu ja huolella, että olisi tietenkin ollut se 100 ihan niinku, että mä olin nyt aivan väärässä sarjassa, mutta Miten se oma kunto, jos verrataan tuohon eiliseen SM-kisaan ja tämän päiväiseen? No eihän mä tämän päivän tiedä vielä mitään, täytyy katsoa kuvia. Niin, että sä et niinku ikään kuin pysty sitä näkemään. Mun mielestä sä olit ehkä eilen vähän skarpi. Okei. Eikä pikkusen. Täytyy katsoa. Tässä on tietysti eri valot. Vähän eri valo ehkä, joo. Ja tuossa ehkä kun oli vähän niin se oli vähän eri valo. Tuossa ehkä vähän semmoinen vaikeampi se oli se valo, mutta että... Ei, mutta se on tietysti, jos kuvista oikeasti näyttää siltä munkin mielestä, niin sit voi miettiä, että miten tässä jatkossa tällaisissa kaksipäiväisissä seteissä syödään ja juodaan sitten kisojen välillä. Mutta kunto oli kyllä siis aivan saatanan kova. Varmaan olit niinku ehkä yksi kireempiä ukkeleita. No näin, Mikekin tuli sinne heti sanomaan, että sehän lämmitti sydäntä kyllä, Miken juttuihin yleensä voi näissä luottaa. Sä oot kansansankari. People's champ, Arto Vainio. Ja viikon päästä 48 tulee mittariin, niin onhan tää nyt syy. Koska sit on PM sitä? PM kahden viikon päästä loittaa, 22. päivä. Eli joo, nyt sitten, dieti jatkuu. Joo, ja sitten MM-kisat on 9 viikon päästä, siinä joulukuun 10-13. Ja painat sinne astuva? Joo.
Sitä on viime vuonna jo kokeiltu. Se on enää kuin 9 viikkoa. No niin. Enää kuin 9 viikkoa me enää. Siinä päästään taas hyviin fiiliksiin tässä välillä. Siellä on muilla kilpailijoilla donitsit jo huulessa, niin Arto jatkaa. Hei, no. Kiitoksia, ei muuta kuin kiitos. Lepäilemään ja taas hommia tekemään. Näin tehdään. Mika Nyyssölä Fitness Expossa, Fitness Koko Standilla. Vittu mikä pajatus kuuntas vierestä, mutta eiköhän me kuitenkin saada homma. Nopea, ihan nyt nopea tämmönen jälkipointi SM-kisasta. Oliko asteikolla 1-10, kuinka iso kivi putosi sydämeltä, kun velipoika kävi sen SM-sä kokkaamassa? Kyllä se oli ihan niinku loistava suoritus sykältä ja kaikin puolin, niin vaikka varmaan isoveli jännitti yleisössä enemmän kuin pikkuveli, niin kyllä se oli mahtava helpotus, että se meni niin äärimmäisen täydellisesti se kisa. Miten niin kuin oma kilpailemisen verrattuna sitten, kun näet veljessä, niin kumpi niin kuin jännittää tavallaan enemmän? No melkein sitä jännittää enemmän sitä toisen kisaa, että itse ei osaa siellä lavalla, sit kun menee sen lavalle, niin se jotenkin se jännitys katoaa ja se tekeminen voittaa siinä sitten sen. Kyllä. Miten niin kuin, jos nyt tehdään niin kuin objektiiviseksi heittäydytään tietysti näin niin paljon kuin pystyy tämmöisessä niin. sukutilanteessa, niin mitä niin kuin arvioisit Jukan kuntoa eilen? Se oli mun mielestä, se kunto oli oikeasti tosi hyvä. Siinä saatiin mun mielestä Jyväskylästä vielä kiristeltyä ja mun mielestä iho oli kuiva, lihakset paineiset, värit oli täydelliset, Armi teki hienot värit ja posioidit oli kohillaan. Mun mielestä siinä oli niin kuin, se oli tämmöiseksi noviisikisaajaksi niin äärimmäisen laadukas kaikin puolin. Kyllä. Paketti oli hyvä. Mitä sitten tämä paljon kohuttu raskas sarja, niin, no niin. Mitäs sijoitukset? Miten meni sinun mielestä? No joo, toi oli hyvä kysymys noista sijoituksista nimenomaan, että mä olisin ehkä pistänyt vähän eri järjestykseen. No lähdetään sieltä niinku kutosesta ykköseen, niin Arto Kutonen, oliko oikeassa paikassa? Mun mielestä ei ollut. Arton olisi pitänyt olla siinä nelosen paikkeilla suurin piirtein. Ja. Eli mä olisin saattanut, siis tää ei ole millään tavalla henkilökohtaista ketään kohtaa. Ei tietenkään, tää on arvostelulaji. Ja arvostelulaji ja makuasioistahan on hankala kiistellä. Mä sanoisin, että mä olisin saattanut jättää Jaukkurin finaalin ulkopuolelle. Siis, oho! Koska okay. mun mielestä siis kontroversiaalia. Joo, vaikka oli kireä, niin mun mielestä siinä se estetiikka aavistuksen kärsii, kuten aikaisemminkin on puhunut siitä, että se napatyrä on hyvin häiritsevä mun ja mielestä. Se tuo sitä huomioon siihen se vähän keskimartaloon, joka ei ole on parempi ehkä kuin se on vähän, ollut, mutta se ei ole se on vähän pynäkähkö. Siis niin. Sanotaan, että siinä keskivartalossa oli semmoista, että siinä olisi voinut tavallaan hallita ehkä vielä tiukemmin, saada se tiukemmaksi. Ja mä olisin ehkä saattanut nostaa Arturin sieltä, vaikka olikin sileähkö se kunto ja selkä oli aavistuksen sellainen tasainen. Koska mä veikkaan, että siinä oli se tatuointipeittovärin kanssa jotain, että se vei sitä erottuvuutta. Pahamainen se selkä. Mutta tää on hankala. Mä olisin, joko se Jaukkuris ollut 6. tai Arturi 6. Mutta anyway, viidentenä olisi ollut toi, hetkinen, ketä siinä nyt sitten olikaan? Ovaskainen esimerkiksi. Joo, mä olisin laittanut Arton 5. Ovaskaisen. Eiku hetkinen, mitäs siinä oli mä muistan ketä siinä. Halmo mä olisin laittanut 1. Ja mun mielestä meni ihan hyvin. Halmo. 1. Peter 2. Viljenius 2. Mitäs Kille? Eli mä olisin laittanut Mikon 3. Okay. Ja Killen sen takia 4. Koska vaikka tasainen onkin, niin siinä oli sellainen jännä, pieni vetinen verho siinä. Ja takaposeessa niin kun, sitä hieman pientä epäbalanssia, eli oikealta puolelta mun mielestä vähän niin kuin katos se sieltä alhaalta, ei lähtenyt ne kiinnikkeet niin nätisti. Siinä on sellaista pientä epäbalanssia ja se pienen, tänään oli nimittäin hyvän näköinen. Tänään oli Kille parempi. Kille oli parempi tänään, mutta jos eilisen kunnon perusteella on siinä jättänyt Killen Mikon taakse ja Mikon 3. Mä oon hyvin subjektiivinen, mä en oo tuomari. Okay. Mutta mä olisin sen takia rokottanut pikkasen sitä kireyttä. Kiinnostava tästä sanaa, niin koska sulla on nyt vähän erilainen näkemys, kun esimerkiksi mitä tuossa puhuin esimerkiksi. No me pistetään sitten tuosta Utin kanssa vielä semmonen, mä rupean tähdyt tätä omaa länkytystä, että mä aivan loputtomiin, mutta sulla on erilainen näkemys, tää on hyvä. Tää on hyvä. Näin on tuomari. Mutta että siitä ollaan varmaan mieltä, että raskas oli nyt kyllä kiinnostavin taas niinku moni vuoteen. Oli. Ja just se, että mä veikkaan, että siis mulla oli tosi vaikea laittaa Vileniusta ja Anttia
paremmuusjärjestykseen. Siinä oli niin paljon hyviä molemmilla ne, ja hyvin tasaiset kisaajat, että... Ja kuulin tuolta se tarina, että Halmo meni ohi vasta vaparissa. Okei, okay. No niin. Eli tässä ollaan, että fysiikkakierroksen voitti Peter, mutta noni. Halmo vetäisi Kari Tapiola ohi. ei mitään, kuule Mika, äijällä säällä, äijällä... Ei missään nimessä mitenkään niin haluaa sanoa kellekään pahaa, eikä tota... Oh, joo, ja kaikki sanotaan, että seitsemän kovinta ja Jaukuri ja Arturista Halmoon, niin kaikkihan on äärimmäisen kovia ja potentiaalisia äijä. Kyllä, kyllä. Me ollaan niin valtavan hyvät tulevaisuus. Killellä varsinkin on kova tulevaisuus, että mä en missään nimessä halua dissata Killeä käydä. Ei, niin kuin se on tuttu. Eihän tämä dissausta. Tämä on dissausta, vaan tässä puhutaan urheilulajista, missä ihmiset menee lavalle ja asettaa itsensä arvostelun alaisiksi. Aivan. Ei tämä mitään. Ei kuule äijällä, täällä on semmonen vitun fanijona pydessä, että me lopetamme häirinnän. Ei kiva, oli jutella Renne ja nähdään taas. Huhhuh, tässä oli jo lahassa, mutta Killeen törmättiin vielä, niin pakko ottaa pikku läpänderokset. Killellä on nyt sanotaanko tämmönen niinku vahva kolmosvaihde silmässä. Bronssiputki, niin sanotusti. Nimittäin tuosta Ben Weideristakin äsken tuli sitten bronssinen kaulaa. Mitä se tuli sieltä Arnoldista bronssia, sitten tuli Prahasta bronssia. Eilen tuli bronssia. Nythän kuitenkin kävi niin, että sahan siis... Teillä meni Peterin kanssa niin kuin nyt sijoitukset päinvastoin. Mitäs Peterillä kävi tuossa Ben Weiderissä? Mitäs se oli muuten? No, mutta joka tapauksessa... Olisiko se ollut nelonen? Niin. Joo, saattaa. Joo, näin oli. Niin Joo. Oliko noin... Mut me oltiin eri sarjassa. Kato, Petterillä superhevissä. Niin olikin. Paljon olla satku. Aivan. Joo, kato, kun tässä on nähty niin paljon nyt niin kuin lihaisaa ihmistä, että mulla menee ihan sekaisin, kuka on ollut missäkin, mutta Mikä niin kuin sanotaanko eilisen kunto ja tämän päivän kunto? Mikä on sun niin kuin oma tunne? Joo, siis tänäänhän me tehtiin vasta se jotakin sille. Mm. Et eilen me siihen jäi niin kuin kaikki vedet päälle, kun ei me ladattu yhtään sinne. Ja. Mikä oli sitten silloin, koska tää oli se, mikä niin kuin haluttiin vähän panostaa, mutta sitten taas... Mä en tiedä, onko mä nyt vaan niin saatana väsinyt vaan mikä siinä, mutta ei se nytkään niin kuin priimaa ollut. Se oli paljon parempi totta kai kuin eilen, mutta... Silti jotenkin se ei vaan niinku, ei se nyt lähtenyt. Niin näyttää, että tän rupeamaan se paras kunto ehkä osusti sinne Arnoldiin. Arnoldi ja Praha oli varmaan. Praha oli kyllä kiva joo, mitä se näkee. Ehkä en tiedä. Tän on vähän funtsia, että tässä vähän niinku pihalla vielä tästä, niin ei osaa oikein sillä lailla. Pitää vähän analysoida, mutta ehkä en tiedä. No mutta joka tapauksessa on että yhdestäkään kisasta jäänyt mitali saamatta. Niin, se on ihan hyvä, että tuli. Ja mä olen sanonutkin, että... jos ei voita, niin ihan sama kuin hänen mitalla. Niin. Silleen mitään väliä, silleen väliä, että on vaan kakkonen vai kolmonen. Joo. Et niin kauan kuin se kuitenkin pysyy sillä tietyllä tasolla siinä, niin se on se, mikä sitten merkkaa taas niin kuin pitkällä aikajänteellä. Ettei tule mitään jäätäviä troppeja siihen. Mitäs niin kuin sanoitkin hyvin siinä Maikkarin haastattelussa, että sä oot niin kun ajatellaan tekemisen tasolla, niin sä oot kyllä Suomen ammattimaisen kehonrakentaja, niin mikä on nyt tässä ammattimaisen toimisen seuraava askel? Mikä on se seuraava tähtäin? Millä lailla viedään taas eteenpäin? Niin. Katsotaan nyt nyt pitää pieni palaveri, koska totta kai paljonhan tässä oli laskettu sen varaan, että miten nämä kisat menee. Että tuleeko sieltä jotain kortteja vai ei, ja nyt ei tullut. Mm-hmm. Niin nyt pitää lähteä vähän pirstuspöydän ääreen miettiä, että mikä on seuraava liike totta kai kisapuolella. Ja sitten sitä kautta niin kuin se, että mitä muuta tässä tullaan tekemään. Mites toi niin kuin sun nykyinen valmentaja, oletko tyytyväinen? Joo. Just itse asiassa. Et selvästi jos näin, niin kun nyt katsoo tämmösen niin harrastaja näkökulmasta, niin kyllähän nyt on kuitenkin tässä niin äijästä raavittu nyt selkeästi parasta esiin, ihan ja niin kuin, ensimmäistä kertaa elämässäni mä oon niin kuin, ollut tyytyväinen mun kondikseen. Varsinkin Praha perjantai oli mun mielestä se paras. Silloin se oli niin kuin semmonen kuin se pitää ollakin. Nyt se on vaan niinku... No nyt me kokeiltiin tosi erilaista tähän tänään, mitä me ollaan ikinä ennen kokeiltu. Me tankattiin paljon enemmän. Ja nyt vähän se sano, me puhuttiin siitä äsken tuossa kisan aikana, että mulla on tosi hankala kroppa.
niin kuin valmentajalle. Että se ei vaan niin kuin, se on tosi hankala nyt löytää siihen se, että millä se saadaan tuotua se, niin kuin se viimeinen silaus siihen. Koska se näyttää monta kertaa helvetin hyvältä. Mut sit kisatilanteessa siinä tulee jotain, tehdäänkö liikaa jotakin, tehdäänkö ehkä liian vähän jotakin, vai mikä siinä on, niin sitä pitää nyt vähän miettiä. No eikö se matematiikka sieltä löydy, kun vaan jaksaa grindaa, ja siihen, joo, siihen voidaan luottaa, että kyllä jaksaa grindata. Kyllä, kyllä. Tää kyllä. Tämän mies ei luovu, ei mitään, hei kuule tsemppiä, jatkoa ja kiitos, kiitos. Onnea hienosta 4 kappaleesta pronsseja. Näinpä, näinpä.